Damn. Tehdäänpä tässä pieni jalkapallo maailmanmestaruuskilpailu, eli World Cup Katarissa, niin ennuste. Eli heittelin lonkalta vähän noita, niin katsotaan, meneekö pahastikin pieleen. Mulla on tässä lista tehtynä tuolta tietyltä sivustolta, ja mä pistän nyt sitten jaon päälle, niin täällä pitäisi näkyä. Eli mulla on Group A tuossa noin, katsotaan, tuolla oli Petterin, mikä voittaa, ja mulla on täällä pistetty näitä Group A:sta, niin Hollanti ja Ecuador menee vastakkain, ja Englanti, tai ovat ne parhaat, ja B:ssä Englanti, B:ssä ja niin edelleen, täällä on Puola, Argentiina, Ranska, Tanska, Saksa, Espanja, Kroatia, Belgia, Brasilia, Serbia, Portugali, Korea. Ja sitten jatko siitä, niin tämän mun semmoisen nopean ennusteen perusteella, niin Hollanti voittaisi Sveitsin ja Tanska, Puolan, Englanti, Ecuadorin ja Ranska, Argentiina, Saksa, Belgian ja Brasilia, Korean, Espanja, Kroatia ja Portugali, Serbia, ja jatko menisi niin, että yllättäen Tanska voittaisikin Hollannin ja Saksa Brasilian, siinä voisi tehdä toisinpäinkin, ja Ranska Englannin, ja tästä moni on varmaan eri mieltä mun kanssa, ja Portugali Espanjan, ja sitten jatko, niin semifinaalissa olisi Tanska ja Saksa, ja Tanska voittaisi ja Ranska voittaisi toisen, ja sitten mentäisiin loppuotteluun, Tanska vastaan Ranska, ja sitten Tanskan tie päättyisi, ja kolmannesta paikasta pelaisivat Saksa ja Portugali, ja Saksan kompuroinnista huolimatta, niin se voittaisi sitten lopulta sen pronssisen mitalin. Tämmöisiä nopeita ajatuksia, katsotaan meneekö sinne päinkään. Kiitoksia ja vinkittäkää tai pistäkää alle omia veikkauksia, niin miten luulette, että tulee käymään. Kiitos ja moi.